Kerttu Saalasti oli ilmeisesti toiseksi vanhin presidentti Kyösti Kallio ja sitten rouva Kaisa Kallion neljästä tyttärestä. Kaino ja Katri olivat sitten häntä nuorempia. Ja sitten perheeseen syntyi myöskin kaksi poikaa, Kalervo ja Veikko. Vaikka Kerttu Saalasti ei ainakaan lyhyen Wikipedia-artikkelin tai Wikipedia-elämäkertansa perusteella koskaan toiminut varsinaisissa opetustehtävissä, niin hän arvosti opetusta ja koulutusta. Ja hän sitten sai vanhemmalla iällään opetusneuvoksen arvonimen. Ja hän toimi myös opetusministerinä. Ja Kerttu Saalasti oli paikalla Helsingin rautatieasemalla joulukuun loppupuolella 1940, kun hänen isänsä, joka oli eronnut vakavan sydän- ja verisuonisairautensa takia presidentin virasta, oli tarkastamassa kunniakomppaniaa Helsingin päärautatieasemalla. Kerttu tosiaan seisoi sen junavaunun rappusilla, jonne hänen isänsä oli määrä sitten nousta, äidin seurassa tietysti. Ja yhtäkkiä hän sitten huomasi, miten hänen isänsä horjahti. Hän juoksi sitten siihen paikalle ja pyysi upseereita antamaan hänen avata isänsä tämän susiturkin napit. Mitään ei kuitenkaan sitten ollut tehtävissä. No niin, katsotaanko vähän lähemmin hänen elämänkaartaan. Kerttu Saalasti syntyi siis Kerttu Kalviona syyskuussa 1907 Nivalassa, siis Pohjois-Pohjanmaalla, jossa hän myös sitten kuoli tammikuussa 1995, eli 87-vuotiaana. Hän oli suomalainen kansanedustaja, opetusministeri ja opetusneuvos. Hän kirjoitti ylioppilaaksi Oulussa vuonna 1927 ja valmistui agronomiksi vuonna 1936. Ja siis tällaiset akateemiset loppututkinnot olivat silloin naisille sangen harvinaisia vielä. Vuonna 1936 hän meni myös naimisiin maatalousteknikko Philip Saalastin kanssa, tai Philip Teuvo Saalastin kanssa, joka oli kansanedustaja Philip Saalastin poika. Heille syntyi viisi lasta. Vuonna 1947 Teuvo Saalasti sitten kuoli keuhkotautiin, eikä Kerttu Saalasti ilmeisesti mennyt uusiin naimisiin. Hän luonnollisesti liittyi Maalaisliittoon, johon hänen isänsäkin kuului. Vuonna 1937 hänet valittiin Nivalan kunnanvaltuuston ainoana naisena. Ja hän sitten oli seuraavien 11 vuoden aikana useissa lautakunnissa, muun muassa köyhäinhoitolautakunnassa. Vuonna 1948 hänet valittiin ensimmäistä kertaa eduskuntaan Maalaisliiton listoilta. Hän ehti olla edustajana runsaat 13 vuotta, kunnes sitten talven 1962 niin sanottuissa noottikriisivaaleissa hän menetti paikkansa. Vuonna 1966 hän sitten nousi vielä takaisin eduskuntaan keskustapuolueen kansanedustajana, ja joko hän menetti paikkansa protestihenkisissä vuoden 1970 eduskuntavaaleissa, tai sitten hän luopui siitä vapaaehtoisesti. Hän kuului Pohjoismaiden neuvoston jäseniin vuosina 1959-61 ja uudelleen vuosina 1966-70. Jälkimmäisenä vuosina kuului myöskin eduskunnan suureen valiokuntaan ja oli sen varapuheenjohtaja. Hän oli neljästi presidentin valitsija miehenä, eli vuosina 1950, 1956, 1962 ja 1968. Saalasti oli Kekkosen viidennen hallituksen opetusministeri vuosina 1954-56 ja Suksilaisen ensimmäisen hallituksen opetusministeri vuonna 1957. Oliko nyt sitten kotiinpäin vetoa vai todellakin syvää huolta synnyinmaakunnan
tästä korkeammasta koulutuksesta vai yleensäkin kansansivistyksestä, mutta hän sai läpi hallituksessa päätöksen perustaa Oulun yliopisto, ja se yliopisto antoi sitten hänen lääketieteen ja kirurgian kunniatohtorin arvon vuonna 1972. Lisäksi Oulun yliopisto kunnioitti Kerttu Saalastia nimittämällä Linnanmaalla Oulussa sijaitsevan juhlasalinsa Saalastin saliksi. Vuonna 1969 hän sai opetusneuvoksen arvonimen. Tässä nyt sitten minulle tuli mieleeni mielenkiintoinen ajatus, joka voi tietysti olla väärä, mutta jaanpahan sen kuitenkin videon mahdollisille katsojille. Kerttu Saalastin isosisko Pieno Kallio oli maisteri. Hän oli myöskin toiminut opettajana, joskaan hän ei ehtinyt saada opettajan muodollista pätevyyttä. Ja olisiko sitten tämä opetusneuvoksen arvo niin tavallaan tullut osittain sen takia tälle Kertulle, että hän eli riittävän pitkään, hän loi pitkän poliittisen uran, kun taas sitten hänen isosiskonsa Vienon elämä katkesi keuhkotuberkuloosiin jo 35-vuotiaana. Vai oliko sitten tämä yleinen halu edistää Suomen koululaitosta syynä? Taisi olla sekin, tai ennen kaikkea se. Saalasti mukaan nimetty Kerttu Saalasti säätiö jakaa apurahoja Oulun eteläisen alueella toimiville yliopisto-opiskelijoille ja tutkijoille.